my breath. Remind me how it feels to be. Your lips are moving, I can hear a thing. Aina sinun kanssa saa kärsiä ja äveitä. Se on tuolla tuon postijalta, tämä kiinalainen kortti, niin se ei ole mennä hyväksi. Tätä, se kun laittaa käynti, niin ensimmäistä 2-3 on semmoista, että se piiputtaa heti sammuksessa. Jos se maksaa 20 senttiä se kortti, niin sen on kyllä pakko olla hyvä. Ensimmäinen 5 senttiä. Johan näin kerran.
hassilti tuohon nautin. Mm. Syntynyt on kuitenkin. Voita mennä saatanko? On kyllä hyvä tuo narun jatkena oleva. En kyllä perusta Y. Vittu mikä itse minulla. Niin mikä narun? Tuolla kaapelin nenässä oleva kapu. Niin. Ehdottomasti kaapu. Kyllä. Ei se kyllä kun sinkki katki ennen yleensä se ampuu sen kassaan vaan sen. Monta kertaa olisi semmoinen ketsin päässä niin heilahtamassa. Tänne palompo! Anna bensi kiinni!
pakkii veli suora, niin ei tarvi heti vitsi. Niin joo, helpottaa se. Niin. Pada kuoli muu kiinni. Takakamerasta on signaali. Vielä vai? Anna tulla vai? Vielä vähän? Hyvä! Voisin minä valkata kyytiin. Tätä hilu.
semmoista kuin tämä voi tuolla päin pahemmin. Oh.
Thank you.
Ai vittu. Niin helppo huuvella, kun vittu me tullaan viimeisenä saatana. Perkele vaan. Ei vittu, pitää takaa. No niin, tietysti. Ihan erilaisuuden suhteesta, ihan erilaisuuden. Mä tiedän, mitä jo tuotu vastassa. Ei, joku kyllä vähän lippu. Jyrjäätkö mentiin ihan taas. Tästä ajetteko sieltä? Tää välillä on erilainen. Vai ajetteko sieltä reunasta alas? Ja nostetaan tuon patin vielä etuun. Mm-hmm.